Lundströmin kimppuunsa. Suomen ylivoima pyörii mahtavasti. Uskotteko kotona? Peli on 5-1! Lähellä kiekko peitä, Nordström laukoo ja kiekko menee maaliin. Ja maalin eteen loistavasti syöttö ja kiekko pomppii jo siellä ja pomppiiko se maaliin? Pomppii. Ja kiekko menetys, Selänne yksin läpi ja Teemu ei tee vaan. Pääsee tulemaan keskeltä vapaasti ja saa vietyä kiekon aivan vapaasti ja vanhan aikaisella. Ei voi olla totta. Ja näin se vain on, että Suomen 5-1 johto on muuttunut 5-5. Ja kiekko tulee viivalle, se tulee Sundinille ja tämän ohjaus. Ja arvatkaapas, lipuuko kiekko maaliin. Käsittämätön on tapahtunut. Ruotsi on siirtynyt ottelussa 6-5 johtoon. Kyllä on kalpeita poikaa Suomenkin vaihtoa.